Onko luotettavan diagnoosin saaminen etävastaanoton avulla tulevaisuuden haavekuva vai jo tätä hetkeä? Luottavatko potilaat ja lääkärit etäyhteyden välityksellä tuotettuun diagnostiikkaan? Onko luotettavan diagnoosin saaminen videopuhelun välityksellä mahdollista? Kyllä se on. Ja vastaus on Tytocare. Tytocare-palvelukokonaisuuteen kuuluu kaksi eri laitetta, joiden avulla luotettavan diagnoosin tekeminen onnistuu mistä tahansa, milloin tahansa. Tyto Pro on laite terveydenhuollon ammattilaisille ja Tyto Home potilaille ja heidän omaisilleen. Molemmat ratkaisut pitävät sisällään tutkimukseen tarvittavan laitteen ja täydellisen etädiagnostiikka-arkkitehtuurin. Hoitohenkilökunnalle suunnattu Tyto Pro kuvaa ja tallentaa monikerroksista dataa ja jakaa sen terveydenhuollon tarpeiden mukaan oikeisiin paikkoihin. Helppokäyttöinen kosketusnäytöllä varustettu Tyto Pro on laite, joka toimii samalla stetoskooppina, otoskooppina, kamerana ja laitteessa myös kuumemittari. Tyto Prolla tutkimusta tekevä henkilö voi ottaa potilaasta korkealaatuisia video- ja stillkuvia korvista, nielusta ja ihon muutoksista. Laite tallentaa ääntä sydämestä, keuhkoista ja vatsan alueelta. Myös sykkeen ja lämmön mittaus onnistuu. Tyto Proon avulla voit tehdä etävastaanottoja harvaan asutuilla alueilla, olkoon ne kotona tapahtuvia, työympäristössä, kouluissa tai syrjäseutujen terveyskeskuksissa. Tyto Proolla voit tallentaa kuvina, videoina ja ääninä tutkimustuloksia ja jakaa löydökset datana haluamaasi paikkaan. Tutkimuksen voi tehdä myös reaaliaikaisesti opastamalla sovelluksen kautta esimerkiksi omaista vanhuksen hoidossa. Käytä Tyto Proota myös silloin, kun tarvitset konsultaatiota toiselta lääkäriltä. Tyto Proon avulla voit linkittää tehdyt diagnoosit potilastietokantaan. Kun potilas saapuu vastaanotolle, voit helposti palauttaa ja kertoa aikaisemmat diagnoosit ja motivoida näin hoidon jatkamista.